Mä olen Jouni Okko Ylämaa Groupista. Olen toiminut pitkään kivialan yrittäjänä. Viemme Suomesta kiveä maailmalle. Meidän kilpailukyky on erittäin tärkeä. Meidän täytyy olla kansainvälisesti kilpailukykyisiä ja kilpailukykyisiä myös Suomessa. Meille edunvalvojat ovat tärkeitä. Olen nähnyt Jukan työskentelyä ja olen tuntenut hänet pitkään. Olen varma, että Jukka Kopra on oikea henkilö eduskuntaan. Hän pystyy hoitamaan Kaakkois-Suomen asioita, on oikea mies paikallaan. Äänestäkää Jukkaa.